No niin, muutto Norjaan on taas päivä päivältä lähempänä. Viikon päästä tähän aikaan me oon jo Norjassa. Mutta sitä ennen on nyt aika vähän bilehtää ja rentoutua vihdoinkin. Muuttourakka alkaa olla siinä mielessä loppusuoralla, että siivousta ja tavaroiden siirtoa vaille valmista. Et nyt me tuli tänne Olavinlinnaan tänään kahtomaan Portion Boysia ja ilmeisesti täällä on Kake Randeliin myös. Ja en siis ole koskaan kumpaakaan juurikaan kuunnellut, mutta sain työn puolesta kutsun tänne keikalle, niin pitihän se nyt tulla, koska tää viimeinen viikko Suomessa alkaa, kesätyöt loppuu ihan just ja eihän mikään ole parempaa rentoutumista kuin live-musiikin kuuntelu ja kahtominen. Eiköhän mennä linnaan sisälle. En tiedä mikä siinä onkin, että vaikka tässä linnassakin on monesti käynyt, niin silti aina jotenkin yhtä hienoa mennä tästä ponttonisiltaa pitkin tuonne. Ja onhan tuo keikkapaikkanakin ihan ainutlaatuinen. Täällä on jotenkin tosi tyyni ilta tänään. Ihana. Jotenkin niin nättiä. Kyllä sitä saa kotikaupungistaan silleen ylpeä olla, että haikeeta täältä on lähteä, mutta onneksi linnakin on ollut pystyssä jo 550 vuotta, niin eikä se siinä ole sittenkin vielä, kun tänne taas uudestaan tulee. Ja nyt mennään sitten linnaan sisälle. Ai vitsi.